tervetuloa studioomme. Ja tänään meillä on haastattelussa jotkut järjestöistä ihmisiä. Elikkä täällä on Pia Mustonen ja Hanna Meriläinen. Tervetuloa. Kiitoksia. Elikkä aluksi kysymys, millainen tämä jotkut järjestö on? Tai siis Joensuun Otakuthan se on toinen nimi. Kyllä, eli Joensuun Otakut, eli jotkuthan on siis tämmöinen nuorisojärjestö, joka keskittyy japanilaiseen populaarikulttuuriin, eli mangaan ja animeen, ja kaikkeen siihen oheistoimintaan, eli cosplayt ja musiikki ja mitä nyt aina keksitäänkin. Ja meillä on kokoontumisia joka torstai tuossa Norssilla, ja sitten meillä on sen lisäksi me aina tehdään naittereita ja tämmöisiä tempauksia tai riehoja niin sanotusti. Niin kuin kesäisin aina käydään rannalla ja sitten käydään yhdessä leffassa ja muuta tämmöistä toimintaa. Mistä te saatte rahoituksen sitten tähän toimintaan? No, mehän kerätään jäsenmaksut meidän osallistujilta, mutta koska me ollaan nykyään ry kanssa, niin me saadaan myös kaupungilta sitten avustusta tähän meidän kaikkiin aina mitä me järjestetään. Kävin teidän nettisivuja katsomassa ja siellä on tämmöinen keskustelualue ja chatti. Kertoisitteko vähän niistä, millaiset ne on, niiden ylläpitäminen ja millaista porukkaa siellä on ja tällaista? Ja siellä on käy meidän jotkujen vakioasiakkaita, eli näitä aktiiveja. Ainakin ne, jotka sinne kirjoittelee mitään ylipäätään. Taitaa olla vähän vanhempaa polvea nykyään se foorumin käyttäjä tänään. Joo. Siellä varmaan Antti, meidän tekniikkavastaavamme, sitten pyörittää sitä teknistä osapuolta siinä. Joo, jos Antti ei ole, niin sitten me ollaan vähän lirissä. Mutta enemmän nykyään meillä on myös Facebook-sivut, niin me käytetään oikeastaan sitä ja sitten ihan sähköpostitus, sitä sähköpostilistaa, että laitetaan sinne viestit kulkemaan. Että sillä tavalla ihmiset saa meidät paremmin kiinni kanssa ja me saadaan toiset kiinni paremmin, kun nykyään tosissaan ihmiset käy vähemmän siellä foorumeita tarkastamassa, että on tainnut jäädä vähän unholaan tämä. Se on ehkä vähän sitä niin 90-lukua sitten enemmänkin. Kyllä. Mites tämä sitten, jos joku haluaisi nyt jotkuihin tulla, niin mitenkä sitten hänen pitäisi tehdä? Mitä kautta hän pääsisi ottamaan teihin yhteyttä? No, varmaan kaikkein helpoin on tosissaan tulla silloin torstaisin ihan paikan päälle käymään. Mehän kokoonnutaan tuolla normaalikoululla ja siellä on siellä on muutama luokka aina varattu meille. Toisessa luokassa yleensä katsotaan animea ja toisessa on sitten tämmöistä yleistä toimintaa. Ja sinne kun vaan tulee ja sanoo, että hei, haluan liittyä jotkuihin ja olen uusi, nimeni on Matti Meikäläinen, niin sitten meiltä tulee yleensä muutama ihminen silleen, että hei, tule meidän kanssa pelaamaan tänne jotain kivaa. Että nyt meillä on tämän syksyn aikana tullut itse asiassa aika mukava kourallinen uusia jäseniä ja mukavastihan on ollut viutunut sinne vanhojen joukkoon. Sitten tästä Kawakonista, eli tämä Kawakonhan on tämmöinen japanilaiseen populaarikulttuuriin keskittynyt tapahtuma täällä Joensuussa ollut jo muutaman vuoden, eli kertoisitteko vähän, miten sen suunnittelu sitten alkaa ja miten se sitten lähtee etenemään? Yleensä se alkaa varmaan siitä, että Kawakonin pääjärjestäjä, joka on ollut Mitra Makkonen nyt viimeiset 3 vuotta, niin perustaa tämän ensimmäisen suunnittelukokouksen, kutsuu sinne yleensä näitä, jotka on ollut aikaisemmina vuosina tekemässä sitä. Ja ensimmäisessä kokouksessa yleensä valitaan nämä keskeiset vastuuhenkilöt. Meillä on ollut sellainen hierarkkinen järjestelmä, että on ollut 3 päävastaavaa ja sitten heidän alavastaaviaan. Ja sillä tavalla etenee se suunnittelu sitten. Ja sitten sovitaan aina yhdessä, että milloin kokoonnutaan aina seuraavan kerran. Yleensä ollaan kokoonnuttu kerran kuukaudessa, sitten kun lähtee suunnittelut kunnolla käyntiin. Mitäs tämä Kawakonin tulevaisuus näyttää, että osaatteko sanoa, tai saatteko sanoa mitään spekulaatiota, että saammeko vielä lisää Kawakonia nähdä tulevina vuosina? Tuskin Kawakon on lähtemässä mihinkään. Kyllä, kun tänne kertaan ollaan saatu jotain, niin kyllä se täällä pidetään. Oliko muuten alussa miten hankalaa saada Kawakon sitten pystyyn? Alun perin se oli ilmeisesti opinnäytetyö. Oliko mikä? Ella Riikonen toimi silloin toisena pääjärjestäjänä siinä ja on nuoriso- ja vapaa- ja ohjaajakoulutuksen opinnäytetyö. Oli siis ensimmäinen Kawakon ja siitä sitten seuraavana vuonna Mitra Makkonen otti ohjat. Siis sitten lähti, että
ei osata sen enempää sanoa, miten hankala se oli silloin järjestää, että se oli ihan erilainen niin kuin, tapa oli tehdä sitä tapahtumia silloin sitten kuitenkin. Ja mennään sitten vähän tähän itse japanilaiseen populaarikulttuuriin, eli miten se teidän mielestä täällä Joensuussa näkyy? Tai miten hyvin se näkyy täällä? No, tietysti myös tuntuu, että se näkyy Joensuussa ehkä vähemmän kuin esimerkiksi pääkaupunkiseudulla, että tämmöistä erilaista pukeutumistyyliä on vähemmän tietenkin katukuvassa, mistä voisi niin kuin tunnistaa ihmiset, että ahaa, tuolla menee yksi meikäläisistä. Mutta kuitenkin kyllähän se on, että onhan täällä fantasiapelit tietysti, missä ihmiset käy ostamassa ja sitten nykyään tietysti kaupoissakin löytyy ihan. Mutta aika vähän kuitenkin loppupeleissä on semmoista niin kuin jotkut järjestää tietysti jotain tapahtumia aina, mutta sitten muita on vähän vähemmän. Kavakon on ehkä isoin. Niin. Mutta Kavakon kerran kesässä, niin eikö se nyt riitä? No, jos haluaisitte lisätä tällaista näkyvyyttä, niin miten te lisäisitte? No, se onkin ehkä vähän haastavampi homma. Et oikeastaan kaikki toimintahan lähtee niistä ihmisistä, jotka sitä tekee. Että ihmisten pitäisi vaan, tai niin kuin, jotka harrastaa tätä, niin pitäisi vaan tuoda sitä enemmän julki, eikä pelätä sitä ja piilotella siellä jossain kodin nurkassa. Kannattaa tulla ulos sieltä kaapista ja liittyä jotkuihin. Et sillä tavallahan se on. Ja sitten ihan vaan niin kuin, ehkä se on just se, että miten vaikka jalkapallo näkyy täällä yleisesti Joensuun katukuvassa vähän samalla tavalla, että no kyllähän se siellä on, mutta eihän sitä nyt välttämättä joka päivä potkita tulla kaduilla palloa. Oletteko sitten kohdanneet mitään ennakkoluuloja tai tämmöisiä ennakkokäsityksiä tästä kyseisestä populaarikulttuurista täällä Joensuussa päin tai yleensäkin Pohjois-Karjalassa? Minun mielestä minä en ole ainakaan kyllä kohdannut oikeastaan minkäänlaista semmoista. Ehkä ihmisillä saattaa olla hieman ehkä kapea kuva, että millaista animea ja millaista manga on. Että saattaa mielikuva pohjautua pelkästään vaikka Pokemonin ja sehän ei kerro kaikkea todellakaan. Joo, se on vähän ehkä rajoittunut, mutta yleensä ihmisille kun selittää, niin ne pääsee sit siitä silleen, että okei, no joo, sitten se on sillä selvitetty, mutta ei niin kuin, että vaikka jos on kossannut jossain keskellä kaupunkia tai jotain vastaavaa, niin ei siihen niin kuin kukaan ole mitään pahaa sanonut koskaan, että ihan hyvin on silleen ihmiset ottanut vastaan. Ja sitten kohta alkaa loppuhuipennus, eli nyt kysyisin tämmöisen henkilökohtaisen kysymyksen, miten teillä tämä alkoi, tämä teidän japanilaisen populaarikulttuurin tämmöinen fanittaminen? Voi. Se oli joskus yläasteella muinaisina aikoina. Yhteinen historia sanotaan yläasteella. Joo, se oli sitä, kun muistelen, kun yksi kaveri toi jotain Dragon Ballin ekoja osia silloin. Ja luettiin niitä sitten koulun käytävillä ja sitten tajuttiin, että hei, kirjastosta saa lainattua Inuyasha Elniin. Ja siitä se sitten lähti. Sitten kuunneltiin niitä tunnareita midinä jostain nettisivuilta ja sitten vaan luettiin mitä löydettiin. Sitten jossain välissä löydettiin Jotkut, joka oli silloin perustettu paria vuotta aikaisemmin ehkä. Joo, se oli, että joku meidän kaveri kertoi, että hei, Joensuussa on tämmöinen seura. Ja sitten me oltiin silleen, että katsotaan nyt. Ja sitten me kuitenkin niin varmaan vuosi sen jälkeen mentiin sinne sitten. Ja siellä ollaan oltu siitä asti. Miten teillä sitten näkyy nykyelämässä tämä fanittaminen sitten? Tai onko sitä tullut elämäntapa oikeastaan enemmän jo? Siis on. Siis ei sitä, vaikka niinku, ei aktiivisesti, jos olisi kausia, että en vaikka lukisi kuukauteen mangaa tai katsoisi animea, niin ei se tarkoita sitä, että olisin lopettanut sen harrastuksen, mutta sillä hetkellä nyt ei vaan tehnyt mieli, että kyllä se kuitenkin koko ajan on siellä, että kun käy kaikissa niissä tapahtumissa ja sitten kun muut kuitenkin kaverit aina puhuu ja on tällä, että se on osa sitä elämää, että ei sille maha enää mitään. Siellä se on ja siellä se pysyy. Miten sinulla, miten näkyy tämä elämäntapa? Aika pitkälle samalla tavalla kuin mitä Pia sanoi, että tietty itse käyn jotkuissa siis todellakin joka viikko, että hyvin harva on tullut oltua poissa viimeisen 5 vuoden aikana ehkä, että siinä tietenkin suuri osa kavereissa on sieltä ja tietenkin jos tulee meillä käymään, niin sisustuksessa ehkä näkyy tämä harrastus. Aikuisia ollaan.
No, sitten tämmönen viimeinen kysymys, eli mitkä ovat teidän lempimangat ja lempianimet, jos ne ei ole sama kuin manga? Joku pitää valita niistä sadoista. Lempimanga. No minä tykkään semmoisesta mangasta, joka on japaniksi nimeltään Kimi wa Petto, mikä on käännetty, se oli Tokyopopin manga, joten nyhkis, mutta se käännettiin Tramps Like Usiksi, mikä kertoo siis tämmöisestä toimistotyöntekijän naisesta, jonka elämä on ihan kauheata, ja sitten se löytää kotinsa edestä pahvilaatikossa nuoren miehen ja päättää ottaa sen lemmikiksi itselleen. Ja sitten mitä kaikkia siitä tulee. Ja ehkä yksi lempi animeista olisi Princess Tutu, mikä kertoo Ankasta, joka haluaa olla prinssin kanssa, joten se muuttuu tytöksi, joka sitten muuttuu Princess Tutuksi, joka taistelee pahuutta vastaan. Itsellä ehkä jos pitää yksi valita ylitse muille, niin sen täytyy olla Full Metal Alchemist, joka oli näitä ehkä, se oli sieltä alkupäästä kanssa tätä harrastustaivalta ja se on pysynyt sieltä asti ja siinä muutenkin juoni on loistava ja hahmot on hienot ja se on eeppinen sarja. Jos pitää yksi valita, niin se on varmasti se. Selvä. Minä kiitän teitä. Oli tosi valaisevaa, vaikka näin vanhalle pioneerille ei se kyllä missään, mutta toivottavasti katsojille. Ja nyt loppuvilkutukset kameraan. Hei hei!